No niin, just tulin tähän kotosalle ja se olisi melkein torstaipäivä sitten pulkassa. Ja mä ajattelin jotain syötävää tässä laittaa. No mä kaksi omenaa syödyn, mutta kai niilläkin pärjää. Mutta mä ajattelin, että herkkuja itselleen laittaa, kun ei pitkästä aikaa mitään hyvää. Niin mä ajattelin, että mä laitan sitten ranskalaisia ja sipulia. Joo. Tossa mä ne maustoin jo. Ja uunit on päällä, kun ranskalaiset ineen, niin päästään taas ranskalaisia sitten. Jos perjantaina, eli huomenna olisi hyvä, jos huomenna olisi hyvä ilma, niin sitä voisi heti, kun kotiin on päässyt kotiin, niin lähtee vaikka kävelemään sitten illalla, että jos on hyvä ilma. Niin katsotaan sitten, jos on hyvä ilma, niin ehkä lähtisi kävelemään sitten vähän illemmalla. Joo. Joo, ja tossa nyt tein kyytipojaksi tämmöistä leivät. Missä on juusto, ne vähän lämmitin niitä tuossa pahtimessa ja niihin pistin tätä. Tää on ihan hyvää. Eli tälle kevyt majoneesille mä voisin sanoa, että tää on kyllä ihan syötävä. Että kyllä tää 4/5 saa ainoa. Joo, 4/5 saa tää. Joo, mä tässä rupeen odottelemaan noita ranskalaisia ja siellä on hyvä ohjelma tulossa näihin kuviin ja tunnelmiin. Täältä, tähän.